Mia Kasper. Toimit käyrätorvistina Sinfoniaa Lahdessa ja sä sait kunnian olla ensimmäinen Sibeliusakatemian publiikin alumnipuhuja. Millä mielin tulit tänne tänään? Tämä oli tietysti suuri kunnia ensinnäkin saada tällainen kutsu tulla pitämään tämmöinen ensimmäinen alumnipuhe. Mä olin aika hämmentynyt, kun mua kysyttiin tähän, mutta ja jostain hetken mielijohteesta suostuinkin. Ja jotenkin ehkä semmoinen hieno tie kuitenkin käydä läpi oma opiskeluhistoria, mitä ei välttämättä tässä hektisessä elämäntilanteessa ole kauheasti ehtinyt miettimäänkään, että miten tämä loppujen lopuksi menikään. Että kesti aika pitkään, niin siihen mahtui paljon erilaisia työtilaisuuksia, erilaisia opiskelutilaisuuksia matkan varrella. Että ihan hieno kokemus ja hieno tilaisuus. Tänään kokitettiin yli 140 maisteria täällä. Minkälaiseen työmaailmaan muusikon näkökulmasta he nyt sitten lähtevät täältä tänään todistusten kanssa? No, toivottavasti lähtevät semmoiseen maailmaan, että löytävät paikkansa ensinnäkin, että joko orkestereista, opettajina, kirkkomuusikkoina. Tämä on valtavan laaja tämä alue, mille he voivat sijoittautua sitten työelämässä. Et edelleenkään tietysti se tutkintohan ei vaikuta siihen, että on mahdollisuus saada välttämättä sitä työpaikkaa, että koissoitto ratkaisee ja orkesterimuusikon työpaikoista ja että opettajat ja kirkkomuusikot ovat sitten just tosiaan ehkä ainoita, kuten rehtorikin mainitsi, missä sitä tutkinnolla on todellista merkitystä. Mutta todellakin onnittelut siitä heille kaikille, että on saaneet vietyä opiskelijansa loppuun ja todella niin kuin hyötyvät jossain kohtaa siitä tutkinnostaan. Sä itse aloitit työskentelyn myöskin samoihin aikoihin kuin opiskelut täällä. Miten se työelämä muusikon kannalta on muuttunut kaikkein eniten näinä aikoina? No kyllä työtahti on ihan toinen. Täytyy sanoa onneksi, koska siihen aikaan kun aloitti opiskelut, niin silloin pystyi ehkä jotain opiskeluja vielä tekemäänkin samaan aikaan. Mutta tänä päivänä se ei olisi ainakaan meidän orkesterissa mahdollista, että konsertteja on, voi sanoa, vähintäänkin 2 viikossa ja siihen aina harjoitukset. Ja useimmiten voi mennä 2 ohjelmaa päällekkäin ja erilaista, että siihen yhteensovittaminen opiskelu tänä päivänä ei ehkä onnistu, se tahti on kyllä koventunut. Ja ehkä, en tiedä onko vaatimustaso, mutta voi kuvitella, että orkesteritkin kehittyvät koko ajan ja nuoria hyviä soittajia tulee koko ajan mukaan, niin taso nousee. Tämä R-talo on varmaan sulle myöskin tuttu paikka jo opiskeluajoilta. Mitä Sibelius Akatemia sinulle tämän päivän merkitsee? No se tietysti merkitsee tämmöistä, kyllä mä arvostan Sibelius Akatemiaa ylimpänä musiikin korkeakoulun oppilaitoksena ensinnäkin. Ja tietysti toivon, että täältä pystytään edelleen pitämään taso niin korkeana, että myöskin täältä valmistuvat ihmiset voivat sijoittua työelämään. Ja eivätkä niin kuin jotenkin se pitkäjänteisen työskentelyn kautta, ettei tule ulkomaalta koko ajan vaan parempia ihmisiä. Toki niitä on täälläkin talossa ja tervetuloa ihan työmarkkinoille kaikki, mutta jos koulutamme Suomessa korkeakoulussa ihmisiä, niin toivon, että he löytyvät paikkansa ja tämä talo pystyy tarjoamaan sen, että heille puitteet opiskella mahdollisimman pitkäjänteisesti ja hyvin. Miten sä evästäisit heitä, jotka vielä on täällä kirjoilla ja valmistelevat niitä tutkintoja? No omasta puolestani voisin ainakin sanoa, että nauttikaa siitä opiskeluajasta, mikä teillä on nyt meneillään. Käyttäkää se hyödyksi soittamalla paljon, laulamalla, tekemällä yhteismusiikkia, kamarimusiikkia, mitä tahansa mahdollisimman monipuolisesti ja sitä kautta valmistautumalla sitten työurille eri puolille.